Arvoisa kustos, professori Mika Hemmo, arvoisa vastaväittäjä, professori Heikki Halila, hyvät kuulijat. Rakennettu ympäristö on Suomen kansantalouden kulmakivi ja hyvinvoinnin perusta. Kansallisvarallisuudestamme yli 500 miljardia on kiinni rakennuksissa, infrarakenteissa, rakennetuissa maa-alueissa. Rakennetun ympäristön osuus kansallisvarallisuudestamme on yli 70%. Rakentamistoimialan liikevaihto on vuositasolla noin 30 miljardia euroa. Rakentaminen ja rakennetun ympäristön ylläpito tarjoavat töitä joka viidennelle Suomen työllisistä. Rakennusteollisuuden palveluksessa on 250 000 henkilöä. Kaiken kaikkiaan kiinteistöala, alaan liittyvät palvelut mukaan lukien, työllistää yli 500 000 henkilöä. Klusteri on suurin työllistäjä Suomessa. Rakentamistoimialan tuotteet ovat erottamaton osa jokapäiväistä elämäämme. Rakentamisalan tuotteiden valmistus ja niiden käyttö muodostavat merkittävän osan energiankulutuksestamme ja päästöistämme. Urakkasopimus puolestaan on erittäin keskeinen työväline rakennushankkeiden ohjauksessa. Vuosittain solmitaan varovasti arvioiden satoja tuhansia urakkasopimuksia. Urakkasopimuksella voidaan vaikuttaa rakennusten elinkaarikustannuksiin ja rakentamisen laatuun. Urakkasopimuksen oikeustieteellisellä tutkimuksella voidaan parhaimmillaan saavuttaa tuloksia, joista on suoranaista hyötyä rakentamistoimialalle ja yhteiskunnalle laajemminkin. Väitöskirjatutkimukseni kohteena ovat urakkasopimukset. Rakennusurakkasopimus on tyypillisesti kahden osapuolen, tilaajan ja urakoitsijan välinen sopimus, jolla tilaaja sitoutuu tilaamaan ja urakoitsija sitoutuu toteuttamaan sovitun työn tuloksen, sovittuun hintaan ja sovitussa ajassa. Urakkasopimus on projektisopimus, jolla tilaaja ja urakoitsija määrittelevät yhteisen tavoitteen ja sopivat keskinäisestä työnjaostaan työn tuloksen suunnittelun ja toteutuksen osalta. Rakennushankkeet ovat pitkäkestoisia projekteja. Rakennushankkeille on hyvin tyypillistä, että suunnittelu ja toteutus sijoittuvat ajallisesti osittain päällekkäin. On varsin tavanomaista, että urakkasopimuksen syntyessä suunnittelu on osittain kesken ja suunnittelu jatkuu vielä silloinkin, kun urakkaa jo aletaan toteuttaa. Voidaankin sanoa, että urakkasopimukselle on ominaista tarkoituksellinen epätäydellisyys ja täydentyvyys. Nämä ominaisuudet ovat tärkeitä, jotta urakkasopimus olisi taloudellisesti tehokas ja jotta se mukautuisi urakkasopimuksen solmimisen jälkeen ilmeneviin muutoksiin. Rakentamisessa on muodostunut rakennusalan käytänteenä vakiintuneita toimintamalleja, jotka ohjaavat osapuolten välistä työnjakoa ja sopimussuhdetta muutenkin. Näistä vakiintuneista toimintamalleista käytetään nimitystä urakkamuodot. Urakkamuodot voidaan ryhmitellä ensinnäkin urakoitsijan suoritusvelvollisuuden mukaan suunnittelua sisältäviin urakkamuotoihin, pääurakkamuotoihin ja osaurakkamuotoihin. Toiseksi maksuperusteen mukaan kokonaisyksikköhinta, laskutyö ja tavoitehinta urakoihin sekä urakoitsijoiden keskinäisten suhteiden mukaan pää-, ali- ja sivuurakoihin. Näiden perinteisinä pidettävien urakkamuotojen rinnalle on viime aikoina noussut uusia toteutusmuotoja, kuten allianssisopimus ja muut integroidut toteutusmuodot sekä elinkaarimallit. Vaikka nämä uudet toteutusmuodot ovat osoittautuneet toimiviksi ja hyödyllisiksi, ne eivät ole horjuttaneet perinteisten urakkamuotojen valta-asemaa eikä sellaista ole näköpiirissäkään. Sen vuoksi tutkimus, joka kohdistuu perinteisiin urakkamuotoihin, on edelleen ajankohtainen. Perinteiset urakkamuodot ja niiden tyypillisin muoto eli kokonaishintaurakka, jossa suunnitteluvastuu on tilaajalla, tulevat säilyttämään asemansa rakennushankkeiden keskeisimpinä oikeudellisina työkaluina. Niinpä väitöskirjatutkimuksessani tarkastelun painopiste on kokonaishintaurakassa, jossa suunnitteluvastuu on tilaajalla. Muita urakkamuotoja kuitenkaan unohtamatta. Yleiset sopimusehdot ovat erittäin keskeinen osa urakkasopimusta. Suomen oikeudessa urakkasopimuksesta ei voida keskustella syvällisesti kiinnittämättä huomiota rakennusurakan yleisiin sopimusehtoihin YSE 1998. YSEn ohella tutkimuksessani tarkastellaan keskeisinä pidettäviä ulkomaisia urakkaehtoja, kuten Ruotsin AB-ehtoja, Norjan NS-ehtoja, Saksan FOB-ehtoja sekä kansainvälisiä FIDIC- ja NEC-ehtoja. Tutkimuksessani urakkasopimusta tarkastellaan projektina ja nimenomaan tilaajan ja urakoitsijan välisessä suhteessa. Projektin tavoitteena on urakkasopimuksen mukaisen työn tuloksen toteuttaminen, kuten sanottua, sovitulla hinnalla ja sovitussa ajassa. Tässä kuvassa näemme osan rakennushankkeen elinkaarelta,
johon urakkasopimus ajallisesti sijoittuu. Urakkasopimuksen kannalta keskeisimpiä tekijöitä ovat, ja tapahtumia ovat urakkasopimuksen solmiminen, urakan aloittaminen, joka on usein sama ajankohta, jolloin urakka-aika alkaa, urakan vastaanotto, joka on usein sama ajankohta, jolloin urakka päättyy, sekä urakan taloudellinen loppuselvitys, jossa osapuolet sopivat keskinäiset raha-asiansa. Kaikki tähän saakka on hyvin yksinkertaista. Käytännössä rakennushankkeisiin ja rakennusurakkaan liittyy erinäisiä tapahtumia, jotka monimutkaistavat asetelmaa. Tässä kuvassa näemme muutamia tyypillisen rakennusurakan tapahtumia. Näille tapahtumille on ominaista se, että niillä voi olla vaikutusta rakennushankkeen suunniteltuun etenemiseen. Kaikki näistä tapahtumista eivät toteudu yksittäisessä rakennushankkeessa. Toisaalta jotkut näistä tapahtumista voivat tapahtua ja toteutua useampaankin kertaan. Tässä kuvassa näemme, mitä tapahtumia erässä kuvitteellisessa rakennushankkeessa tuli vastaan. Nuolia seuraamalla näemme, miten tapahtumat etenivät. Urakkasopimuksen solmimisen jälkeen poikkeukselliset sääolosuhteet siirsivät urakan suunniteltua aloittamista. Urakan alettua havaittiin, että rakennuspaikan maaperä kantavuudeltaan oli oletettua heikompi. Maaperäolosuhteiden vuoksi rakennus päätettiin perustaa alkuperäisistä suunnitelmista poiketen paalujen varaan. Samalla päätettiin, että alun perin tähän urakkaan kuulumaton lisärakennus toteutetaankin jo tämän urakan yhteydessä. Kun lisärakennus aiheuttaisi lisäkustannuksia, tilaaja päätti, että päärakennuksesta jätetään yksi kerros pois kustannusten vähentämiseksi. Tämän jälkeen ilmeni, että tilatut kattoristikot myöhästyivät. Niinpä päätettiin, että työjärjestystä muutetaan siten, että kaikki rakennuksen ulkopuoliset työt saatetaan päätökseen ennen kuin sisäpuolisia töitä aletaan toteuttaa. Vielä urakan vastaanottamisen jälkeen havaittiin, että urakoitsija oli jättänyt salaojat asentamatta. Tässä kuvassa on esitetty edellisen kuvitteellisen rakennushankkeen tapahtumat lineaarisesti. Väitöskirjatutkimukseni tarkoituksena on tuottaa työkaluja rakennusurakan aikana ilmenevien mitä moninaisimpien tapahtumien hallintaan. Tutkimuksen kohteena ovat seikat ja tapahtumat, jotka sijoittuvat ajallisesti oikeudellisesti sitovan urakkasopimuksen solmimisen ja urakan vastaanottamisen väliseen aikaan, ja joilla on tai joilla voi olla vaikutusta osapuolten välisiin sopimussuhteisiin ja sitä kautta osapuolten väliseen sopimustasapainoon. Tutkimuksessa tarkastellaan sekä sellaisia tapahtumia, jotka ovat osapuolten vaikutuspiirissä, että sellaisia tapahtumia, jotka ovat osapuolten vaikutuspiirin ulkopuolella. Tutkimuskysymyksenä on, miten urakkasopimuksen solmimisen jälkeen tapahtuvat muutokset vaikuttavat osapuolten välisessä sopimussuhteessa. Tähän vastaan määrittelemällä, mitä urakkasopimuksen muutoksilla tarkoitetaan ja selvittämällä, mitä Suomen voimassa oleva oikeus määrää urakkasopimuksen muutoksista. Tutkimuksen tavoitteena on systematisoida Suomen voimassa olevan oikeuden sisältö johdonmukaiseksi kokonaisuudeksi. Näin ollen tutkimuksen tavoitteena on urakkasopimusten taustalla olevan oikeudellisen ajattelun kirkastaminen vastaamaan tämän päivän liikesopimuksille asetettavia vaatimuksia, yleisten oppien kehittäminen siten, että urakkasopimus palvelee rakennushankkeiden projektinjohtoa ja toimii tilaajan ja urakoitsijan yhteistyön välineenä. Tutkimus vastaa tutkimuskysymykseen ensin toteamalla, että sopimuksen sitovuuden periaatteen mukaan sopimuksen solmimisen jälkeen tapahtuvat muutokset eivät lähtökohtaisesti vaikuta sopimukseen. Näin ollen lähtökohtana on pidettävä sitä, että sopimus pysyy voimassa muuttumattomana ja se sitoo osapuolia muutoksista huolimatta. Lähemmässä tarkastelussa havaitaan kuitenkin, että sopimuksen solmimisen jälkeiset muutokset voivat tietyissä tilanteissa vaikuttaa osapuolten väliseen sopimustasapainoon siten, että edellä esitettyä sopimuksen sitovuuden periaatteen mukaista lopputulosta ei voida pitääkään hyväksyttävänä. Osapuolilla on oltava tällaisten tilanteiden varalle keinoja, joiden avulla sopimustasapaino voidaan turvata siten, että sopimusvapauden ja sopimuksen sitovuuden periaatteet pysyvät voimassa. Ajatus sopimustasapainosta on keskeinen kaikessa sopimisessa. Lyhytkestoisissa sopimuksissa sopimustasapaino ilmenee tyypillisesti kahden tasapainotekijän suorituksen ja vastasuorituksen määrittämänä tasapainotilan.
Sitä vastoin urakkasopimuksessa, jota voidaan pitää pitkäkestoisena sopimuksena, sopimustasapainoon vaikuttaa edellä viitattujen kahden tasapainotekijän ohella kolmas tasapainotekijä, aika. Tämän perustavaa laatua olevan havainnon varaan rakennetaan tässä tutkimuksessa ajatus urakkasopimuksen tasapainomallista, josta käytetään nimitystä urakkasopimuksen dynaaminen sopimustasapaino. Urakkasopimuksen dynaamiselle sopimustasapainolle on ominaista, että se määrittyy kolmen dynaamisen komponentin työn tuloksen, urakkahinnan ja urakkaajan vaikutuksesta. Sopimuksen solmimisen jälkeiseen aikaan sijoittuvat työn tulokseen, urakkahintaan tai urakka-aikaan vaikuttavat muutokset ovat urakkasopimukselle luonteenomainen ominaispiirre, jota ei ole tarpeen nähdä sopimussuhteen häiriönä. Dynaamisella sopimustasapainolla on yhtymäkohtia muun muassa tuotantotaloudellisen tutkimuksen piirissä tunnettuun rautaiseen kolmioon, jossa projektin onnistumista on kuvattu laadun, kustannusten ja ajan muodostamana kokonaisuutena. Dynaamisen sopimustasapainon mallissa sopimusvapauden periaate ja sopimuksen sitovuuden periaate ovat keskeisessä asemassa urakkasopimuksia ohjaavina oikeusperiaatteina. Urakkasopimuksen dynaamisen sopimustasapainon malli mahdollistaa sen, että rakennushankkeelle luonteenomaisia piirteitä eli muutoksia voidaan käsitellä aikaisempaa useammin sopimustasapainoon liittyvinä kysymyksinä, ei siis urakan häiriöinä. Urakkasopimuksen dynaamisen sopimustasapainon mallissa sopimustasapaino määrittyy täydentämisen operaationa, jossa täydentäminen aktualisoituu eli tulee ajankohtaiseksi työn tulokseen, työn tuloksen toteuttamiskustannuksiin tai toteuttamisaikaan vaikuttavina muutoksina. Kun siirrytään edellä esitetystä teoreettisesta mallista sopimusehtojen ja sopimustekniikan tasolle, urakkasopimuksen dynaamisen tasapainon malli muuttuu keskusteluksi urakkasopimuksen täydentämisestä. Urakkasopimuksen täydentämistä ohjaavat ensisijaisesti täydentämissäännöt, joiden mukaan täydentäminen tapahtuu. Noudattaen osapuolten sopimaa täydentämisen mekanismia niissä puitteissa, jotka pakottavat normit ja niistä johdettava hyvä rakennustapa asettavat urakkasopimuksen osapuolten sopimusvapaudelle. Mikäli täydentäminen ei ole mahdollista ensisijaisten täydentämissääntöjen perusteella, sopimuksen täydentäminen voidaan toteuttaa soveltamalla toissijaisia täydentämissääntöjä eli presumptioperiaatteita. Toissijaisia täydentämissääntöjä ovat epäselvyyssääntö, minimisääntö sekä tässä tutkimuksessa lanseerattavat vaikutuksettomuusolettama ja suhteellisuussääntö. Vaikutuksettomuusolettama tarkoittaa sitä, että urakkasopimuksen syntymisen jälkeen ilmenevien ennakoimattomien olosuhdemuutosten ja työn tuloksen urakan aikaisen täsmentymisen oletetaan tulleen otetuksi huomioon urakkasopimuksessa, eikä niillä sen vuoksi ole vaikutusta urakkasopimuksen sisältöön tai sitovuuteen sen enempää urakkahinnan kuin urakka-ajankaan osalta. Suhteellisuussäännön keskeinen sisältö on puolestaan se, että sopimuksessa olevia aukkoja voidaan tiettyjen edellytysten vallitessa täydentää ja sopimusehtoja voidaan neuvotella uudelleen sopimustasapainon palauttamiseksi. Tutkimuksessani urakkasopimuksen täydentämistä tarkastellaan ja urakkasopimuksen muutokset jäsennetään suhteessa dynaamisuuden kolmeen komponenttiin eli suhteessa työn tulokseen, urakkahintaan ja urakka-aikaan. Tutkimuksessani urakkasopimuksen muutokset jaotellaan edelleen niiden aktualisoitumisen taustalla olevan syyn perusteella oheista kuvasta ilmenevällä tavalla. Tutkimukseni käsittelee yksittäisiä muutostilanteita tämän jaottelun puitteissa. Päädyn tutkimuksessani suosittelemaan seuraavia seikkoja. Ensinnäkin teen 4 suositusta rakennusurakan yleisten sopimusehtojen YSE 1998 kehittämiseksi. Ensinnäkin muutostyökäsitettä tulisi laajentaa siten, että työn suoritusjärjestyksen ja ajoituksen muutokset otetaan muutostyökäsitteen piiriin. 2. Lisätyön käsite rajataan koskemaan vain selvästi urakkaan kuulumattomia töitä. 3. Menettelytapaan määräyksiä tulisi niin muutostöiden, lisätöiden kuin urakkaan pidennyksen osalta yhdenmukaistaa ja yksinkertaistaa siten, että muutostilanteita hallitaan yhdenmukaisilla menettelytapaan määräyksillä. Ja 4. Aikataulun merkitystä sopimusteknisenä välineenä tulisi korostaa. Lisäksi suosittelen yksittäisen urakkasopimuksen osapuolia kiinnittämään erityistä huomiota siihen, miten menettelytapamääräykset, riippumatta siitä, onko kysymys muutos, lisä- tai urakka-ajan pidentämisestä,
niin kiinnittämään huomiota siihen, että menettelytapamääräykset riippumatta siitä, onko kysymys muutos, lisä- tai urakkaan pidentämisestä, ovat urakoitsijan oikeussuojakeinoja. Leväperäisyys menettelytapamääräysten noudattamisesta on urakoitsijalle riski. Ja lopuksi aikatauluun ja ajalliseen suunnitteluun liittyvien seikkoihin on syytä kiinnittää erityistä huomiota niin urakasta sovittaessa kuin urakan aikana. Tämä johtuu siitä, että YSE sääntelee ajallista suunnittelua ja aikatauluja kevyesti ja jättää näistä asioista sopimiseen osapuolten tehtäväksi. Mikäli osapuolet eivät kiinnitä näihin seikkoihin itse huomiota, asiat jäävät suurelta osin avoimiksi, mikä saattaa urakan riitautumisen riskiä lisätä. Päätän lektioni näihin sanoihin ja pyydän kunnettavasti arvoisa professori Heikki Halila tiedekunnan määräämänä vastaväitteenä esittämään ne huomautukset, joihin katsottu väitöskirjanne antavan aihetta.